Tässä videossa näytämme, miksi joidenkin sosiaalisessa mediassa ja YouTubessa esittelemä pussitesti on harhaanjohtava. Jauhe annostellaan suppiloon jauhesäiliöstä ja pussi supistaa suppilon tuloaukkoa jopa 25%. Se antaa virheellisen mittaustuloksen. Kuvaamme sen pussitestillä, jossa valmistamme 60 ml pullollisen käyttäen Similac Pro Advance jauhetta. Annostuksen pitää olla valmistajan mukaan 8,6 grammaa jokaista 60 ml kohden ja mittauspyörän numeron on oltava 6. Ota aluksi pussi ja nollaa sen paino vaalla. Työnnä sitten pussi suppiloon ja aseta se takaisin koneeseen. Käynnistä kone painikkeesta. Kun pullo on valmis, poista suppilo ja nosta jauhepussi varovasti ulos ja punnitse se vaalla. Kuten näet, jauhe painaa vain 7 grammaa pakkauksessa ilmoitettujen 8,6 gramman sijaan. Koska pussi supistaa aukkoa eri tavoin eri kerroilla, saat todennäköisesti erilaisia testituloksia, jos toistat testin useita kertoja, kuten näytämme tässä. Toinen syy sille, että pussitesti antaa virheellisiä tuloksia on, että moni käyttäjä ei käytä tarkkuusvaakaa, joka voi punnita gramman sadasosia. Formula Pro puolestaan annostelee aina oikein. Mittauspyörän asetuksen on kalibroitu huolellisesti annostelemaan jauhekohtaisesti oikean määrän jauhetta 60 ml kohden. Kaikille testatuille jauhetyypeille ja tuotemerkeille. Jos haluat itse testata Formula Pro-annostelun, pyydämme sinua katsomaan videon nimeltä Official Formula Pro Accuracy Test. Oikea tapa testata annostelu. Saat lisätietoja ja muuta apua käymällä Formula Pro Advanced Information Centerissämme tai ottamalla yhteyttä Baby Birdson asiakaspalveluun.